Nyt me katsotaan ITC:n toteuttama Canon turvatulostus- ja skannausjärjestelmä. Ja näytän ensimmäisenä tässä, että miten tulostaminen tapahtuu ja samalla avaan vähän tämän järjestelmän toiminnallisuutta. Eli normaalistihan jokaisella laitteella, tulostuslaitteella on oma tulostusajuri ja se asennetaan sitten keskitetysti kaikille verkossa oleville työasemille, mutta kun kyseessä on nyt tämmöinen Canonin turvatulostus- ja skannausjärjestelmä, niin käytännössä ympäristöön otetaan tämä ominaisuus käyttöön ja sen jälkeen käyttäjät pääsee käyttämään yhtä ainutta tulostusjonoa riippumatta siitä, onko monta tulostavaa laitetta ympäristössä tai monta päätelaitetta, mistä niitä tulostetaan. Ja tulostaminen tapahtuu ihan samalla tavalla kuin aiemminkin, että mennään tiedosto täältä ja valitaan tulosta. Ja täällä näkyy sitten, meillä lukee tuossa ITC Uniflow Demo, se ei ole enää demojärjestelmä, se on tuotantokäytössä ja niin kun, täältä pystyy tarvittaessa käydä laittamaan tulostamme ominaisuuksia mitä haluaa, mutta yksinkertaisuudessaan painetaan, että tulosta painike. Ja tämä on myös käytettävissä siten, että sinun ei tarvitse olla toimistolla työpisteen ääressä eikä toimiston verkossa, vaan sinä voit vaikka etänä kotitoimistolta laittaa tai matkalta asiakkaan luota tulosteita tulostusjonoon, ja kun saavut sitten lähimmän yrityksen käytössä olevan tulostamen luokse, niin sinä vapautat sen siltä laitteelta, mitä minä näytän nyt sitten seuraavana. Nyt me ollaan tämmöisen Canonin monikäyttölaitteen luona, ja tämähän voi olla sitten vaikka semmoinen pienempi henkilökohtainen tulostin kotitoimistolla, mutta kuitenkin semmoinen laite, mikä ennakkoon tunnistettu soveltuva järjestelmä. Minä kirjaan tänne laitteelle minun henkilökortissa löytyvän tunnisteen avulla, ja se voi olla myös vaikka oven kulkulätkä, ja tuosta pilautetaan minun korttia siellä, se tunnisti, että minä olen tässä laitteella. Se kysyy, että aloitetaanko tulostaminen, ja se saman tien tulostaa sitten ne sinne tulostut paperit ulos. Samoin tässä nyt kun se tulostaa sitä, niin voin näyttää, että miten helppoa täällä on meidän käyttää tätä laitetta, kun halutaan skannata. Minä kirjaudun tänne sisälle. Niin täällä on sitten myös skannausominaisuus, että minä voin skannata työpöydälle, voin skannata sähköpostiin, niin kuin omaa henkilökohtaisen sähköpostin tai käyttää osoitekirjaa. Ja paras ominaisuus tässä on se, että tämä löytyy sinun lähetetyt kansiosta ihan Outlookista, silloin kun on M365, Microsoftin M365 käytössä. Ja ensinnäkin tämä laite on lähtökohtaisesti aina lukittu, kun tullaan täällä. Ja tätä ei pysty käyttämään kukaan muu kuin vain tunnistetut henkilöt. Lisäksi tuossa näkyy tuommoinen mobiilikäyttö, eli esimerkiksi niin tableteilta tai puhelimista on helppo tulostaa sitten niitä vaikka sähköpostin liitetiedosta. Näin.